pinta-alan mittaus Karminin käsi GPS-laitteella, malli 60CSX. Siirrytään Quit-napilla tänne jäljet-valikkoon. Valitaan täältä tuo jäljet. Täällä on muutama asetus, mikä pitää käydä laittamassa kohille. Mutta ensin pitää olla tuolla tuo jälkilogi päällä. Eli tällä hiirinapilla voimme käydä. Nyt se, jos tuosta valittaisiin, olisi pois päältä. Mennään tuohon. Nyt. Ja tuosta enteri, niin se on päällä. Sitten käymme täällä asetusvalikossa tarkistamassa asetukset kohilleen. Tuosta enterillä valitaan. Täällä saa olla nyt tämä aikavalikko päällä. Tarkistetaan. Eli siellä on nyt on mahdollisuus niin tallennustapana etäisyys, aika ja automaatti. Mutta silloin, jos halutaan tarkkaa pinta-alamittausta tehdä, niin on hyvä laittaa tuo aika päälle. Ja aikaväliksi tässä seuraavassa valikossa niin laitamme 5 sekunnista 10 sekuntiin. Tarkoittaa sitä, että se tekee aina tallennuspisteen 5 sekunnin välein. Jos meillä on tämä, sen aloituksena on 30 sekuntia, jos on 30 sekuntia, niin se aina kulumassa sitten jättää sen, jos ei pysähdy 30 sekunniksi siinä kulmassa, niin se oikaisee suoraksi. Emme saa sitten tarkkaa pinta-alaa. Tämän valikon voi käydä tuossa laittamassa kohdille, kun tuolla enterillä, niin täältä pääsemään muuttamaan tuon 5 sekunniksi. Tuolla nuolinapilla siirrytään aina seuraava. Ja tuosta nyt voimme käydä vaikka 6 sekunniksi laittamassa. Sitten kun se on laitettu oikein kohille, niin tuolla siirrytään tuohon OK-napin päälle ja enteri siinä. Ja sitten kun on nämä asetukset kohilla, niin tällä Quit-napilla siirrytään takaisin tähän jälkilogivalikkoon. Ja täältä niin kannattaa poistaa ne aikaisemmat jäljet. Eli tuosta mennään tuohon poistonapin päälle ja enteri siinä. Ja haluatko todella pyyhkiä tallentun jäljen? Valitaan sitä, kyllä. Nyt meillä on jälkiloki tyhjä. Ja nyt tässä pitää muistaa, että kun lähdetään pinta-alan mittausta suorittamaan, niin pitää tällä menu-napilla mennä seuraavaan valikkoon. Ja painetaan. Täällä tulee aloita pinta-alan mittaus. Valitaan se enterillä. Ja nyt meillä on, voimme aloittaa sen pinta-alan mittauksen, eli seisotaan tai ollaan siinä paikassa, mistä lähdetään liikkeelle enterillä. Ja nyt lähdetään kävelemään sitten se alue läpi. Sitten kun ollaan tultu takaisin siihen lähtöpisteeseen, niin valitaan tuo lopeta. Ja näyttää nyt tässä sitten sen pinta-alan tuossa alhaalla suoraan. Nyt kun emme liikkune, niin se näyttää tietenkin nollaa. Ja tästä on tietenkin aina hyvä ne mittaukset tallentaa sitten, niin valitaan tuolla enterillä tuo tallenna. Se näyttää nyt tässä aina oletuksena päivämäärään mukaan, ja jos on useampi näitä mittauksia samalle päivälle, niin se tulee 1, 2, 3 jatkuu. Mutta jos halutaan nimellä tässä vaiheessa jo tallentaa, niin mennään tuonne nimilogin päälle, enteri siinä, niin täällä voidaan kirjoittaa sitten haluttu nimi siihen valikkoon. Sitten kun se on valittu tuo nimi ja mennään tuonne, tai halutaan tallentaa sen, niin mennään tuonne OK päälle ja painetaan siinä enteri. Ja nyt se on sitten valmis seuraavaan mittaukseen. Jos halutaan tästä pois, niin mennään Quit-napilla niin takaisin tänne jälkilogin valikkoon. Siinä oli lyhyesti tämä pinta-alan mittaus.